No niin, moi kaikki! Matias aikaa syödä 6 Brave Blaster Megasour Candya kerrallaan. Nyt lähtee. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Sinne meni! Kaikki kerralla. Onko paha? Kyllä se vähän on. Okei, vähän pirulliselta näytti. No, bad BS. No for bad BS. Apples and wimps. Se on oikein. Hulluskaltamasta. Kokeilkaa myös purnereita. Jos olette hulluja, niin kokeilkaa tota. Noin. Hei hei.